Tervetuloa Keräilytehdas-kanavalle ja tänään oikeastaan tässä ensimmäiseksi videolla niin näyttelee, että tänne on tulossa sitten uusi tukikohta eli pikku man cave, missä jatkossa niin harrastetaan näitä keräilytouhuja ja kuvaillaan videoita ja ynnä muuta. Toki aikaa tää vie, että tää valmiiksi tulee. Kuten huomaat, niin aluksi on purettu ja tutkittu, että kuka on syönyt, mitä on syönyt. Siellä on orava tehnyt pesää seinään, mutta tarkoitus on kaikki korjailla. On tullut haettua jo paalivillaa, että saadaan nuo vanhat tuolta pois ja seuraavaksi onkin tulossa sitten puutavaraa tossa, niin lisää koolaus, saadaan vähän lisää lämmöeristettä ja lattiaakin sellaista tulee. Ja sähkäri tuossa kävi jo kattelemassa, oli vähän valmiiksi piirrellyt vähän omaa ajatusta tuosta huoneesta, eli sinne on tarkoitus tulla vitriini tuohon taustaseinälle tulee TVtä, sinne veillään dataa ja HDMItä ja kaikkea muuta. Tuohon päätyseinälle tonne oven viereen niin tulee sitten työtaso, missä tulee sitten näytöt seinälle ja ynnä muuta, että siinä on tilaa sitten työskennellä ja levitellä kansioita ja ynnä muuta. Ja sitten tosiaan niin siinä on niin, että nämä ikkunat jää tässä, että on niinku tässä meidän autotallin puolella tää rakennus ja siihen sitten ruvetaan rakentelemaan, upottelemaan piuhaa ja sun muuta, niin koita pitää teidät ajan tasalla, miten homma etenee ja aina näin ehkä video aluksi sitten näytän, että mitä tuleva pitää. Toki tältä autotallista nyt muutakin keräilytavaraa jo löytyy valmiina täällä, niin niitä sitten yritetään jatkossa sijoitella tänne huoneen puolelle, mutta siitä sitten tulevassa, mutta tässä seuraavaksi sitten tuollainen unboxausvideo osa 1. Ei muuta kuin nauttikaa. Tervetuloa Keräilytehdas-kanavalle ja meillä olisi taas jälleen tässä yksi kappale paketteja ja tällä kertaa onkin vähän reilumpi, mutta sen pitemmättä puhetta rupean availemaan tätä. Sain itse asiassa viime paketin avauksestani sen verran palautetta, että tuun tällä kertaa käymään kyllä läpi ne karkitkin, mitkä jäi joitain harmittaa, että otin ne sieltä niin nopeasti. Taas tuo tulliselvitys kertoo, että jotain herkkujahan meillä täälläkin on mukana, mutta nyt on niin paljon tavaraa, että katsotaan saanko näitä yhteen videoon laitettua. Tää voi olla, että tää tulee kahdessa osassa käymään nää läpi. Tosiaan paketti on jälleen saapunut Amerikasta, jos et ole sattunut aikaisempaa videoa katselemaan. Ja käyn tää nyt läpi, että mitä täällä on. En jälleen muista kaikkea, että mitä on itsekään ostanut, mutta koitan mahdollisimman paljon näistä jollain tavalla käydä läpi. Jaas, mistä sä aloittais? Täällä on vaikka mitä. No. Meillä on muutakin kuin pelkkiä kolikoita. Meillä on näköjään paketti vähän räjähtänyt, mutta tää ei haittaa. Tää ei ollut mikään keräilykappale. Tää on itse asiassa menossa Poitsulle vähän niin kuin lahjaksi tosta tollanen Disney tai Star Warsin Darth Mauli. Mitäs täällä on? No täällä on nyt niitä herkkuja. Täällä on laitettu kaikennäköistä suklaata näköjään tulemaan. Homemade Candies, Maries. 50 senttinen, 72 vuoden 50 senttinen, suklaata sisällä. Tuoksusta päätellen jo tänne saakka. Näitä on täällä näköjään useampikin. Sitten on jonkunnäköisiä nappeja, joo, ei kerro sen enempää. No, ehkä me voidaan siitä jatkaa eteenpäin. Täältä tuli tällaisia kvartereihin niin tällaisia taustoja oikeastaan näistä näyttää oikeastaan, mutta siis näissä on tällainen tarina kerrottuna kyseisestä rahasta. Minä katson nyt, että tuleeko nämä kehyksissä seinälle vai laitanko myyntiin eteenpäin vai mitä teen. Sitten. Mitäs meillä on täällä? Jaha. Pussista löytyy kolikoita.
Meillä on Seeded Daimeja. Sitten meillä on tällainen Roosevelt Daimi PU-kuntoisena, eli hyvänä. Ja suht ok toinen Seeded Daimi. Sitten on tuo, tämä sanotaan Bicentennial, niinku, no lausunko oikein, mutta tuo lukee. Niin tää on hopeasetti, eli tässä on nämä kyseiset hopeakolikot. Hopeakolikot tässä näin, ja aitoustodistuskin on siellä paketissa mukana. Tää on tällainen kiva setti, jos tämän haluaa esille laittaa. Tosiaan kello on sen verran paljon itse asiassa tällä hetkellä, että en kyllä varmasti näyttää tämä paketti olevan sen verran paksu, että en kerkeä tätä kyllä käymään tänään läpi. No sitten taas yksi hopea $50 tuolta tällaisessa esittelykansiossa. Täytyy varmaan purkaa myöhemmin ja katsoa mikä se on niinku lähi, mutta tääkin on ihan, en ole sinänsä kansiosta maksanut sen enempää kuin ton raha-arvokaan on, että tulee tällaisessa siistimmässä paketissa. Sitten on tällainen rahakuori, missä on nikkeli. Sitten tällainen Buffalo-nikkeli kirja. Eli siellä on Buffalo-nikkeleitä. Osassa on vähän heikohkot vuosiluvut. Varsinkin noissa vanhemmissa täytyy katsoa, että mitä niistä kansio kelputtaa. Tää uudempi pää kyseisessä kirjasessa niin on kuitenkin sitten ihan hyviä. $63 vuoden indiaania. $50 12S. Sitten meitä löytyy sieltä Morgan dollari 1901 vuoden. Ja on. Tuolla tuo rahapaja näkyy tuolla alhaalla. Kvartereita muutama kappale. Jaha, sitten onkin näitä uudempia hopeakvartereita. Näitä on isompi. Tässä näin niin kymmenkunta kappaletta. Ne on muistankin osteena, niin näin saa ihan sopuhintaa ostettu. Osa meni jopa ihan allekin hopeahinna. Osa meni suurin piirtein hopeahinnalla. Eli näissä on joku 4-5 euroa, mitä se nyt hopea-arvo minäkin päivänä sattuu olemaan, mutta noin 4-5 euroa on hopeita per kolikko. Ellis Islandin juhlaraha $1. Hopeinen hänkin. Ja jälleen muutama näitä uudempia hopeakvartereita. Niissä ei sinänsä mitään ihmeellistä. Valaistus on nyt sen verran huono, mutta 1816 vuoden larkesentti löytyy ja 1900 vuoden Indian Head, mistä löytyy sitten näkyy ihan, on siisti kuntoinen, eikä näkyy nuo Liberty lukee tuolla päähineessä ja hopea noita kvartereita löytyy sieltä. Niitä oli yhdessä vaiheessa siellä reilumminkin myynnissä ja sitten oikeastaan tällainen hieno, eli 1,5 unssia puhasta hopeata, kanadalainen niinku hopean stäkkäämiseen tarkoitettu kolikko. Ja näitä nyt on itse asiassa tullut nyt tuolla joukossa osteltua sitten samalla. Hopean hintakin on nyt kivasti noussut, niin nämä on sellainen suhteellisen hyvä sijoituskohde. Sen takia ei tuosta hopeasta muutenkin tykkää, että sillä on ainakin se metalliarvo aina olemassa. Mutta nämä tosiaan, jotkut on todella upeita ja varmasti laitan tämänkin vielä pilleriin tästä näin. Ja voi olla, että sitten on tällainen oikein nätti ja kiva kuntoinen Morgan dollari.
1884 vuoden. On nimittäin törkeen hyvässä kunnossa. Ja tää on ihan ehdottomasti omaan kokoelmaan. Täytyy katsoa tietysti minkä kuntoinen on nyt tällä hetkellä. Siellä muistaakseni oli tää vuosi mutta ei muistaakseni ihan näin hyvänä. Eli ehdottomasti kansiokappale. Sitten on myös nippu vähän, ei ihan niin hyviä, mutta silti siistejä. 1897 vuoden O. Morgan dollari. 87 vuoden O. 80 O. Ja 83 S. Sitten täältä vähän jotain erikoisempaa välillä kuin rahaa, eli tällainen hauskuus tuli huutokaupassa vastaan, enkä voinut vastustaa. Dukes of Hazzard kello. Joskus on tullut katsottua, no ei nyt itse asiassa tätä sarjaa, mutta se tietysti tuoreempi elokuva, tuli sitten tällainenkin hankittua. En tiedä mitä nyt tee, mutta tämä nyt ei ihan hirveätä maksanut, mutta myös tää oli hauska, kivan näköinen laatikko. Sitten tämä Wayne Gretzky. Hän nyt varmaan tunnistaa kaikki. Sellainen action-figuuri tai urheilufiguuri niin tuli huutokaupassa vastaan. Ja en kyllä pystynyt tätä ohittamaan sen verran lätkää tullut, että just aikoinaan lätkäkorttejakin kerättyä ja muuta, niin täytyy katsoa mitä kyseisellä tee, mutta kuitenkin koko kun ne katsoo käteen, niin tää on ihan reilu kokoinen kaveri ja vielä alkuperäisessä paketissa, niin just tää oli upea. No sitten jälleen sijoitushopeeta American Eagle. Tällainen höpö raha tullut. Tai no höpö. Ihan siisti tietysti. Melkein täydellisessä kunnossa oleva sentti. Sitten löytyy 82. Ja tän itse asiassa sain ihan ilmatteeksi. Tässä on 93 vuoden tällainen hopeinen, hyvin tummunut half dollari, niin tän sain niin sanotusti kaupatekijäiseksi. Ja sitten tällainen, tääkin on sijoitushopeeta, eli 1 unssi hopeeta. Nyt hopearvo taisi olla nyt jotain, just tällä hetkellä niin jossain $23,5 per unssi. Oliko jotain vähän reilu 20 euroissa. Kolme tavallinen. Sitten oli vielä pussin pohjalla. Oli vuoden 60 niin setti, eli tässä on ainakin 3 hopearahaa. Rahaa löytyy tästä setistä ja se on tosiaan avaamattomassa kirjekuoressa. Se voi olla että sellainen, mitä en edes lähde avaamaan tai sitten ehkä avaan, täytyy katsoa. Muutama tällainen tuli sitten mukana, missä oli niinku ihan perusrahoja niin arvioitu. Toinen on NGC ja PCGS, eli nämä on ne 2 arvostetuimpaa yhtiöä sitten tuolla Jenkeissä. Mitä on tässä hillittömässä laatikossa? Mitäs muutakaan? Lisää kolikoita. Kello on sen verran paljon ja tosiaan näitä kaikkia, jos tästä lähtisi läpikäymään nyt, niin tämä video venähtäisi niin pitkäksi, että taidan tehdä seuraavasta osuudesta niin osan 2 ja päätän nyt tämän laatikon avauksen nyt tähän näin ja rupeaa käymään nää läpi sitten eri kerralla.
Mutta kiitoksia tästä katselusta ja palataan seuraavassa jaksossa.